Mä oon niinku tämmönen pienoisena, et niinku... Mä oon tässä tuota avioliittoon mennessä kutistunut. Mä oon kohta niinku ET. Liian kovasti käytetty. Mut sä oot hyvässä kunnossa. Mä oon hyvässä kunnossa. Sä oot hyvässä kunnossa. Tosi hyvässä kontekstissa. Eikö hyvässä kunnossa tota, Jussi? Ja jaksaa. Jaksaa. Ensimmäisenä yönä tuotiin enemmän orgasmia, kunhan Saana oli siihen mennessä saanut elämässä. Eikö se on tärkeä tieto. Se on, se on fakta. Niin. Tota, niin mitäs muita harrastuksia teillä on yhteisiä? Käyttekö te lenkillä tai ei Saana käy uimassa. Lenkillä, mä sen aikaa lepäilen. Kerät voimaa seuraavan kertaan. Niin mä kerän sen siihen, että kun tulee ja sitten vaihtelee siinä vaatteita ja sitten Saanan pakarat kuitenkin on sellaiset. No. Sen on pakko tulla taas takaisin vuoteeseen. Mutta se on totta, kannattaa ottaa iloja tässä vaiheessa, kun vielä jaksaa. Kyllä meidän suvussa eletään 90-vuotiaaksi, että kyllä pystyy vielä semmoiseen aikaan. Eikö sun vanhaksi isä eli? Isä eli, vaikka sun kovasta sotainvaliditeetistä huolimatta 85-vuotiaaksi. Joka oli haavoittunut siis ihan siis, ammuttu ihan tuhannen seulaksi. Joo. Missä sun isä haavoittui? Siis isähän oli se, joka ratkaisi sen ison, siis sen syvärin, sen rotkojutun, sen mottitilanteen. Ja sai silloin siis vapauden risti niillä tamminlehdillä se, mikä on Mannerheimin päiväkeskus. Sota loppui, isällä jäi yli 500 päiviä lomia pitämättä. Joo. Mutta itkikö joka yö sitä, koska hän oli tappanut niin paljon veli-venäläisiä. Hän oli kova kommunisti, yrittäjä, mutta kova kommunisti. Joo. Ja venäläiset oli sitten. Ja venäläiset urheilijat, kun voitti, niin sanoi siellä seisomaan, kun se oli Venäjän kansallislaulu. Suomen kansallislaulussa ei noussut koskaan ja sanoi, että Suomi ei ole mikään ei isänmaa, vaan kotimaa. No niin, alkaa hyvää. Niin. No niin. Sä voit sinne eteen mennä kuvaa. Joo.